No. Mulla menee joku minuutti tai kaksi, mutta koko jäljityttä menee kunnes. Joo, mut joo, tosiaan niin tota... Mä en pysty vasta radioista aina. Tota, tässä kun me nyt ollaan kaksi, niin että... Riippuu nyt tilanteesta, mitä me saadaan hoidettua ja puhuttua tää asia halki. Että tota, sit kun me tästä lähetään, oli meillä molemmat panttivangit tai yksi. Me tullaan kaikki samaan aikaan pihalle. Rötöstelijät, vangit. 37 vihonen lähtee sahallemaan. No, tuleeko? Ja vangit... Kummat tulee eka. Mitä? Että kummat tulee nyt eka sitten. Siis vangit vai me? Niin. Samaan aikaan. Ihan vaan siltä varulta, että meitä ei sähkötetä tohon prätkille. Että jos jotain tapahtuu, niin mä ammutaan vangit ja joudutaan sitten vaikka ikuiseksi ajaksi vankilaan. Juu. Ei tässä ole niin lähellä ketään, että pystyisi sähköttämään. No sitä mä en voi tietää. Valitettavasti. Voit tulla katsomaan. No, tässä on ikävä lähteä tulla katsomaan, kun siellä on yksi poraja tällä näin, että jos mulle käy jotain, niin poraja on teille helppo saalis. No tuu tähän pihalle katsomaan, niin näet. En tuu. Et tuu, okei. No ei se ole mitään järkeä, sä löyt mut tajuttomaksi ihan maahan ja hoida tilanteen himaan. No ei, sulla on yksi kaveri tuolla poraamassa vielä. Niin, no sehän on porassakin, eihän se kuule mitään, jos tapahtuu jotain, niin sitten tuutte ineen vaan ja hoidatte homma himaan. No, ei sitten. Jep. Kattellaan sitten, kun mä saan ton kaverin tähän näin vapaaksi, niin tota, sit mä voin tulla käymään siinä, niin voidaan neuvotella. Joo. Mut joo, ei tässä tota sen kummempaa, että tota, no, varmaan huomaat, että ollaan tässä prätkillä liikenteessä, niin... Ei varmaan... Hetkone. Mitä helvettiä siellä tapahtuu? Halo? Onko sä oikeanpuolimainen niin nyt tässä maailmassa vai onko sä vitun aineissa? Ai minä. No sinä kuka seisot? Eli tää toi. Niin. On mie se. Okei, okay, selvä. Niin tota... No niin, mikä tilanne ryöstä ykkösen? Että kun me ollaan prätkillä tässä näin, niin no piikkimatot on nyt varmaan kaiken tavoin muutenkin kiellettyä. Kuuleks sä? Juu. Vai mitä? Joo, no mä sanon radioa vielä. No, ilmoitan nyt tääkin välikommentti. Elikkä... En tiedä missä vaiheessa poraus on. En osaa sanoa. Ja sitten tota... Kerron ainakin nyt eka, että ei piikki, mutta pitänyt katsoa sitä... Tota, nääks sä ton alueen, niin pystytkö sä kertoa, monta poliisia siinä on, missä ne on ja millä alustalla? Kuuleeko noi poliisit, kun sä kerrot mulle? No mä oon täällä nurkan takana piilossa, niin en nyt vittu voi kuulla, mitä tässä tapahtuu. No, sit kun menet siihen eteen, niin kysyt, kuinka paljon porausta ei jäljellä, niin mä vastaan siihen vaan jotain vittu 10 sataa. Ihan vaan, se vaikuttaa sitä. Tuolla kun jätetään noin piitti vaan matot pois, niin... Paljon siellä on muuten porausta jäljellä? Paljon porausta jäljellä? Kauan kestää porauksessa? 10 sataa. Niin, mitä siellä sanottiin? Niin, se yksi oli, että ei piitti. No ei piikkimattoa mielellä, että no mä en tiedä voiko sanoa, että onko se nyt se ehto, kun me ollaan pyörillä tässä. No. Että siinähän vittu ihminen kuolee, jos sä lanat itse piikkimattoihin. No ja tuli tota kenttäjohdot semmonen viesti, että jos semmonen olisi vaade, niin tässä saada yksi panttivanki, että onnistuuko. Katsotaan tota kohta, joo, eikä me tää nyt saada suunniteltua hyvin. Juu. Et tota, pieni hetki tässä nyt menee. Onko sieltä tullut lisää siihen? Pitää saada painon poliisit. Tällä hetkellä ne mun lisäksi 4 on tossa. Okei, okay, ja minkäs sortin vekkuleilla ne on liikenteessä? Yksi mä prätkä. En näe, mutta siis mitä se on kolme autolla? Elikkä se ei pääse teidän perään suoraan maastoon. Okei. Okay. Selvä. Mä vähän kysyn tosta noin, että mitäs tuo poraus edistyy? Kuinka paljon on porausta jäljellä, monta milliä? Olisikohan tässä nyt vaikka 200 milliä jäljellä. Okei. Okay. Niin, poliisit haluaa toisen panttivangin pihalle, niin se piikkimatto juttu onnistuu, mitä sä oot ite mieltä. Teillä on prätkät, eihän sinne saa tulla piikkimatto. No, tiedän. Mut niin. No kerrot sen asian, että teillä on prätkät, niin ei saa edes olla. Niin, mitä se kuulosti se? Mä en ymmärrä, mikä siinä on niin epäselvää. Niin... Panttivanki ulos. Niin, siirtää vaikka joka ikisen auton niin kuin kilometrin säteellä helvettiin. Niin, siis tarkoitan vaan siis sitä, että kun pointti on ylipäätänsä se, että sehän on niin kuin ylipäätänsä laissa kielletty se, että käyttää piikkimattoa, jos me ollaan prätkillä liikenteessä, niin tavallaanhan se ei ole ehto, että saaks mä sitten, jos me tästä hyvästä annetaan panttivanki pois,
Niin mitäs me saadaan siihen tilalle? Saanko mä sitten heittää tähän hyvän vastatarjouksen? Että saatte yhden pihalla ja yksi jää tänne. Vielä. Joo, yksi jää tietenkin sitten sinne teille ja yksi tulee pihalle, niin... Ketäs tässä pihalla nyt on? Mitkä kulkupelit siis täällä pankin ympärillä? Mä oletan, että molemmilla seinustalla on jotain. Ja sitten tässä edustassa, mitä tässä on? Ei tässä on niinku lähestynyt siihen mitään. Eli tossa on niinku yksi kortteli matkaa, niin seuraava poliisin niinku musta. Okei. Okay. Niin tässä pankin ympärillä ei ole ketään? Ei oo. Sinä yksin? Minä on yksin tässä. Okei, eli me tehdään siis silloin, kun me tästä lähdetään. Me päästetään se yksi vanki kohta, eksiä, pysyt kartalla. Joo. Ja sitten, mitäs siellä oikealla näyttäisi? Eikö siellä oikealla, susta katsottuna vasemmalla on roskis? Siellä nurkan takaa. Niin, sit kun me lähdetään tästä sen yhden vangin kanssa, molemmat ryöstäjät ja vanki tulee meidän kanssa samaan aikaan. Sä venaat siellä roskiksella. Mielellään, jos on mitenkään mahdollista, vaikka kädet ylhäällä, että sä et rupea ampumaan sitä, koska kukaan nyt ei halua, että sammutaan ketään, eikö me näin sovittu? No ei, se varmaan ketään tykkää siitä. No niin, eli rauhassa lähdetään, että ketään ei ammuta, no niin. Okei. Okay. Joo, me lähdetään sitten meneen, me otetaan se yksi panttivanki tulee meidän mukaan, että jos tähän tulee joku happeningi, niin se kuolee luonnollisesti, jos me ei saada rauhassa lähteä. Otas niin siis mukaan, otat itse teidän mukaan. Ei, vaan siis kun me poistutaan tästä pankista, me mennään prätkille ja vanki Joo. kävelee meidän välissä. Jos te rupeatte hölmöilemään, niin vangille käy jotain. Joo. Ja sä ootat sitä tuolla roskiksella ja mä sanon sille, että se kävelee sitä sinne roskikselle, kun me ollaan hypätty prätkiin selkään. Eiks jää? Joo. Saataisko mä sen yksi nyt ulos sieltä? Hetki. Paljon vielä jäljellä? 30 miljoonaa. Noni. No nyt se on. Jumalau. No niin, toinen vangeista pihalla. Minä tuun vaikka. Tuu sinä sieltä sitten. No niin, tänne näin. Äläpäs meistä mihinkään. Joo. Hyppääpäs vähän johonkin suuntaan. Sulla on noin renkaat näköjään jumissa sun kengissä. Panttivanki siis. Hyppääpä johonkin suuntaan. Noin. Ja nyt kävelet pihalle. Suoraan pihalle. Ovesta ulos. Sinä jäät sinne. Sinä kävelet pihalle. Mikäs meillä on ne videot, missä niitä poliiseja? No, oot sä radiossa? Oon. Tuu tänne päin. Tuu tänne käytävällä. Juttele tässä radiossa, että poliiseja ei huomaa. Joo. Kuiskaamalla. Kysy speksit. Ja missä niitä on niitä poliiseja? Hikoako kädet ja että hikoileeko? Kuuleeko? Kuuleeko? Ei varmaan, joten tää on varmaan käynyt jotain. Joo, ei voi mitään sitten. Kohta ollaan valmiita. Mikäs auto tohon tulee? Mikä auto toi jo? En mä tiedä. No hoitakaa se nyt helvettiin sitä sitten. Tässä pyörii yks musta Tuttaako se tänne? Tänne näin. Tuu tänne. Elikkä tonne... Toi... Läntinen reitti pitäisi olla vapaa. Tuo toinen reitti että vaan. Elikkä niinku tonne päin. Toi mikä lähtee tonne päin niinku viimeinen paikka. Niin sinne, mä olin menossa mekin. Niin siis tää pikku tietysti. Täh? Joo, en mä tiedä. Niin, mikä siellä nyt on tilanne teillä siellä? Meillä on ihan hyvä tässä, ollaan valmiita. Mailamies, meepäs tonne panttivangin tyköön. Jos ei mua näy eikä kohta kuulu, elikkä mulla on tapahtunut jotain, niin sitten teilaat sen vangin. Joo, mä happoisin kuulun. Joo, mä käyn tossa pihalla. Mä tuun kurkkaan. Yks tätä ryöstäjästä tulee kattoo, että tää selusta on tyhjä, niin... Tulee ulos vaan. Kuule tapahtuu, poliisit tekee. Niin, elikkä kato siitä nurkalta. Jos mulle käy jotain, niin mätkitsen sitten hengiltä. Joo, tuu vaan ulos. Noni. Mhm. Selvä. Niin, onnistuuko sulle sitten vaikka kun tuossa on toi nurkkaus, toi missä on toi tolppa, niin jos sä venaat sit sen tolpan juurella, kun me tästä lähdetään? No
vaan, vaikka tästä on liikennemerkki, mikä tossa on toi kävelyliikennemerkki, voi vaikka mennä siihen. No jos sä menet siihen sitten. Joo. Lähettekö te nyt suoraan, menkö me nyt suoraan siihen tai... No ihan just näillä sekunneilla. Onko ok, jos mä heit, no joo, ei mitään. Joo. Joo. No kyllä sä näet, kun me tullaan, me kohta lähetään. Jos sä menet valmiikseen merkille, niin ne... Me lähdetään poistutaan tästä näin panttivangin kanssa. Vanki jää tähän kävelee sinne sun tyköön ja me lähdetään tästä ajamaan. No joo, selvä, mä menen ottaa. Ok. No niin. Juttu vielä. No. Niin, elikkä, onko se niinku, eli toi pikkutie niinku tonne päin sinne poliisin samalla? Onko se niinku toi puolinen? No pitäis olla, että kun ei ne saa laittaa piikkimottoa meille, kun me ajetaan prätkää. Että kannattaa totta kai varoa, ettei ne kiilaa meitä tai mitään. Joo. Mut silleen, no niin, elikkä oikein. Oksa only once. No niin. Elikkä oikean puolemman prätkä on sun, vasempi mun. Ne tuskin on käynnissä. Me lähdetään samaan aikaan ja sitten lähdetään ajelemaan. Mä menen vaikka ajalta, kun mulla kulkee prätkä koko ajan. No niin, vanki tänne. Okei. Okay. Sä kävelet meidän välissä tohon pihalle. Ja tuolla oikealla on sitten liikennemerkki, missä on poliisi vastassa. Sitten kun me ollaan hypätty prätkien päälle, niin sä lähdet vasta sitten kävelemään sinne poliisin tykö. Onko ymmärretty? Selvä. Otetaan tuo aivoton vielä pois tästä. Mikä aivoton? Niin, onko sä nyt valmis röstäjä? Onko mä puhelimen? No, joo, venä, mä annan tuolle ton puhelimen. Mikä sun sähköposti on? Mikä alkava? P vai H? Mitä? Sähköposti. P, okei. Okay. Niin, sä tuut meidän tuohon prätkien väliin ja lähet sitten vastaan, kun me ollaan hypätty kyytiin, eiks niin? Joo. Sitten mentiin. Ja sitten mentiin, prätkä vaan käyntiin. Mihinkään et lähde ennen kuin prätkät on käynnissä? Noniin, ja sit lähetään. Ei ohista yhtään. Okei, saada keli. So far, so good. Rupee toi toinen jalka hypyttää koko ajan. Mitä vittua, yrittikö ajaa saatana syliin? Eikö se yrittänyt vittua ajaa päälle? Koopteliin perässä. Oi vitun pillo. Perkele, mua kuumottaa niin saatanasti. Pitäis olla vittu viskipaukku tässä näin ja askiröökiä suussa, ne jännittäis niin vitusti. Hui vittu.
Joku tois kopteri, mikä olisi mun perässä. Mitä sulla menee? Mä oon ihan vitun pulas, mulla on kopteri ja kaikki pelissä. Ihan ok. Ei mä etsi jääkiin, mulla meni pyöli. Mä etsi jääkiin, mutta sä sait sen primäisen 200 puhuja. Juu. Joo, no, mitä? No mä etsi löytyy. Otan vielä uuden karin. Periaatteessa uuden kaari, kun tällä hetkellä mä oon nyt vahdollisuudessa olisi se, että se yksi yhdeksikkiä olisikin täällä radiossa. Mä veikkaat käynyt huonosti, ne ei puhuta tarkempia asioita enää tällä radiolla. Joo. No, ei mä sano mitään muuta kuin, että mä uupas karikkoon. Täällä, että ollaan taas. Joo, mä oon tota keski, mä oon siinä vitu järves voimassa kopteria karikkoon, että se voisi niinku tulla ottaa mut kyytiin tai jotain. Joo, no mä oon juoksemassa kohti mun sandkingiä, kun mut otettiin vähän niinku kiinni. Varmaan tiedät siihen meidän keskimaan joki on jo loppuun siellä keskimaan järvessä, niin mä oon siellä vitun järvessä niinku uimassa siinä aikaisen lähellä sitä kohtaa. Mun yllä on kopteri ja täällä on ihan pitusti poliisiautoja. Mulla ei tällä hetkellä mitään hätää, kun ei ne voi tehdä mulla mitään, kun mä oon täällä vedessä. No no, en mä vaan auttaa, enkä pysty kyllä. No kyllä sä pystyt, kun ne on eri puolilla järveä, kun mä ne vitun poliisiautoja. Mut se kopteri saa meidät kiinni, jos me tuon auttaa. Eihän saa. Saa. Hei, mulla on 200 tonnia liikaa, kai se nyt ylittämisen arvosta edes. On, mutta en mä nyt rupee niinku itsemurhaa tekemään siltä. Itsemurhaa? Jos mä tuun Sandkingillä auttaan sua sinne tai millä tahansa autolla, me ei tulla pääseen karkuun. No helposti päästään. Sun pitää päästä kopteria karkuun, niin mä voin tulla auttaa. No voin mä yrittää, mutta se on vähän hankalaa tuot vedestä käsin. Niin, sen takia jos sä meet veteen... Mutta ei, me saatiin kuitenkin päälle 200 tonnia likasta. Eli ryöstäjä ykkönen pääs karkuun. No, joo. Oletettavasti. Vittu, kun noiden peruste ottaa mut kiinni, oli se, että mua oli mukava varoitettu jo yhden kerran poistuun alueelta, vaikka ei ollut. Oi vittu. No, siis esimerkiksi... Venän pitäviä radioita, esimerkiksi mitä sukeltajat kommunikoi. Onhan niilläkin. Mut siis se, että jos sulla on vedenpitävä radio kädessä, saa uuteen, se hirveän vaikeeta. Ootko se osittaa vedenkestävät kamppet ainakin? Puhelin tai sajoitamme radioa ilmaisesti vedenkestävät. Tulee bannia sitten, jos tulee. Pistäkää... Hellin yhteensä viestiä. Mäkin oli kovalaisen kanssa kivat juttu hetki. Piranhafi, moro. Vittu täällä nää... Freimit. Taniuska kanssa huutelee se ihmisellä iltaa. Pitää vaan... Tää on tää nyt päätty, kun enää saa mua ikinä kiinni, jos mä vaan uin täällä. Tässä on nyt aina ongelmat. Kopterit, jos joku saisi sen tapettu, niin se olisi siinä. Tää tapettu, kun tiputettu. Kyllä on uudessa voi radio puhua, no luulen, että ei ole hirveän hankalaa. Voin mä koittaa päästä niitä antoja pöllyjen kuin auto. Siinä tulee kestää niin kauan, että ne saa poliisiveneen ja tulee hakemaan. Ei, pei, mä en pysty auttamaan sun millään, jos siellä on kopteri. No ei sitä kopteria varmaan uudenkaan pääse pakoon. Ei sitä autollakaan pääse pakoon, on se ongelma. Mulla ei oo tallissa mitään autoa, jolla me päästäis kopteria karkuun. En tiedä, kumpi on pahampi, linnatuomio vai hukkuminen? Mä veikkaan, että hukkuminen on ehkä ikävintä. Se on kyllä totta. Sä nyt varmaan haluaa kuolla kuitenkaan. Halukka. Mä otan hätää jo aseella. No se oli siinä, pojat. No saatiin me sieltä se 200 pihaa. Pitäisikö... Vaihdetaan kanavaa, pistä tekstarilla uskon. Mä laitan sillä tekstarilla.
Kuuluuko? Kuuluu. Tarvitsetko kyydin? Mä en oikein osaa sanoa tota, että mikä tilanne täällä on. Mä oon täällä myös vittu puskassa tän vehkeen kanssa. Mä en oikein osaa sanoa, että mikä tilanne siellä on. Mä tuun hakemaan sut kyytiin sieltä. Laita kepsi. Joo. Kato vaan nyt, kun samalla tähän noelet, jota näkyykö poliitsei. Voi vitun kyrpä poliisit, kun otti mut rautoihin tonne asemalle, kun ne oli sitä mieltä, että ne oli muka varattanut mua jo kerran aikaisemmin. Sillä lailla. Kauan sulla mennään? 2 kilsaa. Vähän yli. Okei. Okay. Tämäkin on silleen se hauska juttu, että jos tulee tommonen määrä rahaa ja toinen pääsee karkuun, se on silti enemmän per henkilö kuin kaupparyöstä. Jep. Vaikka kaupasta pääsis kummankin karkuun. Jep. Toi vitun kopteri vaan pilaa kaiken aina. Kauan vie. Tasan 2 kilsaa jäljellä. No niin, hopi, mä rupeen ohistaa. Joo, mä oon tulossa. Meet sitten takapenkille. Joo, musta vaan tuntuu koko ajan, että täällä pärräis kopteri jossa, mutta ei se kyllä tässä kelissä vittu voi mua nähdä, paitsi jos siellä on lämpötutka. Mut eipä täällä lähelläkään kukaan oo tullut, että tota, silviisi. Kauan vielä. 1,5 kilsaa. Nyt vittu vaan hoidella, mua rupee kuumattaa. Jep, jep. Kauanko tää on ollut pystyssä kauan? No mä sain, ne poliisit otti ilmeisesti itteensä aika lujaa siitä, että sä ajoitte prätkillään maastossa. Millä tapaa? Ainakin mitä Kovalainen sanoi, niin radiossa oli valitettu, että on supermiehiä, kun ajaa tämmöisellä säällä maastossa. Okei. Okay. Ne oli muuten pistänyt piikkimattoja. Yllättävää. Tässä sekin, mitä me puhuttiin piikkimatoista, me vaan naurettiin, että me tullaan katsomaan teidän ruumiita sinne tunneliin. No. Kauan vie? 400 metriä. Mä oon ihan just siellä. Pörrättäis vähän ympärillä, tota niin, niin kattele vähän sitten, että näkyykö täällä ketään. Näet sä kopteria tai kuulet sä kopteria tai mitään. Niin toikin. Pitää olla teräsmies, että sä voit ajaa vittu märällä kelillä. Crossipyörällä. Täällä on kopteri. Onks sä mitään? Mä oon tässä yhdessä rinteessä. Mitä veikkaat, näkeeköhän se mua tästä? Pörrääks se ympyrää vai mitä se tekee? Se kattoo sua. Onks se mun... Mä ajan kauemmas. Mä ajan kauemmas ja katon mikä on tilanne. Onks se mun yläpuolella? Se seuraa mua. Pitäis mun ottaa hatkaa? Ota, kun se seuraa mua. Se seuraa mua. Sä oot turvassa. Niin mä mietin, että pitäisikö mun vaihtaa sijaintia. Älä turhaan, kun tää seuraa mua. Kohta ne tajua, että mä olin se sama ukko ja mä elin vaan offroadia. Se jahtaa sua edelleen. Niinkö? Jep. Vittu, mikä kuumatus. Ilmeisesti ei sitten nähnyt mua, kun se ei lähtenyt perään. Okei, nyt se pysähtyi sinne ja kattelee sua päin. Se on pysähtynyt sinne sun yläpuolelle. Onks sä varma? Kyllä. No mitä mä teen? Oota. Se siirtyy. Se on nyt mun yläpuolella tällä hetkellä. Se on nyt kirjaimellisesti mun yläpuolella. Mitä veikkaat, näkeekö mut tässä? Sanoisin, että kyllä. No, mitä mä teen? Ideoita. Ei ole. Nököttääks se mun päällä? Halo? Kyllä. Täällä kuuluu sireeni. No, lähdenkö mä hatkaa? Halo? No, kun mä en tiedä. Toi poliisi ajaa eri suuntaan kuitenkin. Okei, okay. Nököttääks se kopteri mun päällä edelleen? Kyllä.
Nyt mä kuulen sen vaan pidemmällä. Liikkuuks se? Anna nyt vittu tietoa. Se kattelee vieläkin sua. Ideoita, mitä mä teen? Siis pörrääkö se non-stop mun pään päällä? Kyllä. Onks tänne tulossa ketään? Ei ainakaan näy. Mä ajelen täällä niinku keskimaan suunnilleen kattelen. No, mitä mä teen? En mä nyt tähänkään voi loppuelämäkseni jäädä. Et niin. No, mitä mä teen? Lääks mä mennä? Olisiko joku paikka, mihin sä pystyisit ajaa jemmaa ja sitten mä tuun prätkällä sinne? Joo, mä lähden liikkuun. Joo, lähden vaan. Mä käyn vaihtamaan auton. Okei. Okay. No, kopteri kääntyy hitaasti mun perään. Mihin päin te olette menossa? Mä en oikein sano, mä jään tänne vitun siltaan, että pitäisikö mun lähteä tonne läntiselle? Sinne kaupan tyko, mikä ryöstettiin aikaisemmin. Lähde vaan. Mennään hetki. Näkis vaan nyt sen kopteri jossa. Mä lähden kohta sinne päin. Okei. Okay. Mä lähden sinne. Tällaiset läntiset kohta. Joo. Mä vaan näen sitä kopteria, missä mä kuulen ääni. Eli se on ihan tapuolella. Ehkä. En osaa sanoa. Ideoita. Ei. Pitäis sinne päästä... jää poliisiolle. Pitäis päästä sellaiseen paikkaan tota... sellaiseen paikkaan, mihin pääsis alle ja lähtee autolla sitten menemään. Tiedätkö? Kyllä. Noniin. Joo, se lentää suoraan mun päällä. Mitähän vittua mä nyt sitten teen? Ei ideoita. Kyllä vasta tää nyt kusahti aika lahjakkaasti. Lähden keskimaan suuntaan takaisin. Jep. Onks kellonaista tietoa? Jaa, mistä? Kellonajasta. Jaa, niin, että milloin voi vaihtaa vaatteet vai? Niin. Ei. Okei. Okay. Tuo kopteri lensi musta ohitte. Se lensi musta nyt ihan vitusti ohitte toi kopteri. Mä menen takaisin. Joo, me vastakkaisen suuntaan. Juu. Mä tuun hakeen sut heti, jos pystyy. Missä sä oot? Mä oon tässä vankilan lähellä. Tässä on tää iso silta vankilan vierestä. Niin, sinne kai sitten. Niin, tästä päin. En mä ilman suuntia tii. Joo, mutta siis sä oot niinku, tuuks mä vankilalle? Joo. No niin, mä tuun vankilaan kohta. Mä oon siis täällä... Mennäs nyt hetkissä. Siis siinä nyt on lokaatio. Pääseksä tänne? Haloo? Kyllä.
mulla kestää sitä. Tää kuuluu kyllä kopteri edellä. Kuuluu kopteri edellä, kauas vaan mennään. Jonkin aikaa. Pystytkö sä, näetkö sä sitä kopteria? En, kun mä oon täällä sillan alla. Se saattaa tietää, missä sä oot. Kauas vaan mennään. No. 3 kilsaa. Mä ajan sinne aika lujaa. Voi vittu. Poliisi prätkä löysi. Ne löysi, ne löysi. Vittu, kyllä me koitti olla jeggui. Mitä vittua ne tekee? Oliks tää nyt... Mä tein kyllä selatteen stunttiloikan äsken, mutta en tiedä, onko se ok. Muista, että sä oot tuolla prätkällä. Joo. Sillä saa. Kai sä oot nähnyt videota, kun niillä pitää jotain. No, niin no, mutta se on kenenkään mun mielestä sitten sellaista, ei näin voi käydä. Jos Santsa sillä ei voi, niin sitten mä kyllä kyseenalaista. Keskimmassa. Mä en tiedä, mikähän toi on, kun ne roikuttaa tätä vaijeria tosta kopterista. Vaijeria? Joo, ne roikuttaa vaijeria. Tiedätkö? Mitä keskimaan suunnilla? Joo, keskimaahan päin. Mä en kyllä varma, että kun mulla tuntuu, että mulla on nyt 2 kopteria perässä. Sitten se on kyllä aika kuin sinne hommaille. Ehkä. Missä me nähdään ideoita? No yli puoli tankkia, missä me nähdään? Haloo? Mä veikkaan, että etelä olisi melkein paras tommoseen niinku kapterien karistamiseen. No pitäis me koittaa ajaa sinne sen jotenkin. Koita, mutta jos ei onnistu hyvin, niin eläpä. Vähän heikkoa näyttää tekevän. Mikä vittu toi vaijari on, mitä se roikottaa? Okei, mä näin, että sieltä tuli yksi auto vastaan. Palaan takaisin keskimaahan päin. Ei kyllä ole mitään havaintoa. Kopteria. Ja että näkyykö? Varmaan näkyy hyvinkin. Jep. Se on yksi kopteri edellä. Mä en tiedä, että siitä roikkuu joku vitu vaijeri. Ehkä ne meinas laskeutua sitten kuskaan. En tiedä, se vaan roikkuu koko lentomatka. Tosi turvallista.
Mä oon tässä vesilaitoksen kohdalla. Mustalaistilojen kohdalla. Tietelään päin. Joo. Joo. Yrittääks sen vittu ajaa eteen, kiilata? Pissiin. Joo, nyt mä oon kohta sairaalan kohdalla. Pieni hetki enää menee siihen. Ideoita. Halo? Mä yritän keksiä jotakin. Mä jäden täällä ympäriin, sen koitan kattoo jonkun hyvän paikan. Sepä se. Vittu tää kestää kauan. Mieti, hinuri, mieti. Ei siis, jos se mut kippaa, niin se on insta-detsit siinä kohtaa. Et siinä ei sitten voi mitään. Kun esimerkiksi tää prätkä on just vähän tämmönen, että tällä nyt ei vaan lähetä niin vaan karkuun, etenkään siis kaupunkias. Mä oon täällä vitu Hartwall-areenan kohdalla. Jep. Loppuu idea kesken. Yksi vaihtoehto olisi se, että toi vitun laituri ja sitä kautta veneelle, mutta siinäkin sekin vaatii aikansa. Mä en tiedä, onko sulla mitään vitun ideoita. Puhu mulle nyt jotain, mä tarvin tukea. Mä en vaihda autoja, jos ei mulla auttaa. Okei. Kokeillaan vetää se vanhan aikana sen vitun kaupalla. Perässä on kaksi autoa, yksi kopteri. Joo. Mä olen siinä kaupan suunnalla, mikä me pyöräytettiin silloin ympäri. Jep, jep. Kohta tossa on virolaisten kohdalla. Missä sä meet? Nyt mä oon tilojen lähellä. Mä koitan miettiä, että mulla on yksi juttu. Mä ajan sinne kauppaa kohti. Että nyt on Silent Hillin maailma, että nyt sitä pitäisi käyttää hyödyksi pitun homma. Vittu kun ei näe kunnolla. Jos sä saisit välimatkaa, niin tulisit näkemään auton jostakin. Mä lähden maastoon kohti. Okei. Okay. No ideota, mistä mä sain tuu hakee? Tallissa on se vitun parkkihalli, tai se. Tää ei toi Etelä-Tallissa. Joo, sitä mä mietinkin. No sä sinne pystyt ajaa ja katso mulle auton sinne. Oo, mun on pakko tankata hetkeksi. Tosta välistä. Kauas mä, vittu menee. Nyt on satollinen hetki. Tässä kestää hetki, mä laitan bensaa sillä, että se on 50. Mä en itseasiassa tiedä, että mihin vitun suuntaan mä lähdin. Mä oon vähän eksyksissä. Ajat vaan johonkin. Mä oon menossa takaisin virolaisille.
Joo, ne ajaa perässä edelleen. Kuuluuko tai näkyykö helikopteri enää? Perässä kuuluu. Hyvä, niin on käyttää helikopterit, jos ei bensa loppu. Mä en tiedä nyt mikä tilanne, se talli saattaa ehkä onnistua. Kuuliks sä? Mä koitan mennä sinne. No vittu, hopi. Kuuluu perässä, kauan se on vielä kestää. Mä oon kohta siellä tallilla. Pollarit lentää perässä, ettei kyllä varmaan mene läpi. Vai hä? No, mä oon täällä. Niin, siellä parkkihallissa. Juu, ajoin läpi, siellä oli poliisit. Joo, niin ne odottu siellä. Ehkä. Pitäisikö se koittaa soittaa mulle, kun mulla on tää vitu handsfree kuitenkin korvassa? Pysyy taajuus puhtaana, soita mulle. No niin, handsfree kuulee. Sitten. Pohjoiseen päin menossa nyt. Sinä. Niin sinä. Vai? Tiloilla päin nyt. Joo, eli pohjoiseen päin. Niin kyrpää. Mä en kans kyllä oikein tiedä. Toinen vaihtoehto on se, että menis kanaaliin, mutta kun toi vittu poliisiprätkäkin on perässä, niin se on vähän vitu hankala. Vai? Halo? Kuuletko? En mä tiedä. Voishan sinnekin mennä, mutta... No, mäkät tiedän varmaksi. Senkin jälkeen poliisikopteri lähtee heti perään, kun se tuut pihalle sieltä. No sielläkin on niin monta uloskäyntiä, ettei mitään järkeä. Mä oon täällä vuorilla tällä hetkellä, sinä vitun... Mikä tää on padon tykönä? Tiedätkö? Mä taisin mokata ehkä. Täällä on kaksi kopteria. Kuuleks sä vitun tilto? Sori, just mulla on pakko. Joo, mä ajan karkuun. Kaks kopteria perässä. Joo, mä ajan takaisin suuntaan. Oh shit. Joo, poliisiauto kans perässä. Poliisiprätkä perässä. Ei tästä tuu hevon vittu, koska siis sun, meidän pitää nyt päästä johonkin, missä sä odotat. Olet jossain vitun persereessä valmiina. Ja mä tulen sinne. No, mutta senkin pitäisi olla jossakin, niin kuin, mihin ne ei näe. Ne veti... Poliisiauto. Joo, älä oo hiljaa, ne veti noin vitun piikkimatot. Mä jään automaattisesti kiinni. Mulla on vauhtia nyt vittu. Mä jään kiinni, ihan suosiolla. Ei vittu! Vittu mikä tää ajaa. Mä laitan raudat sulle. Oh
napata sulta se ase samoin tien pois. Juu, kato vaan taas. Mä voin ottaa kyytiin. Huhhuh. Tunnelia sieltä nopeammin autoilla. No... Puhelin. No niin, mutta kun kukaan... Ei kettu sammuttaa joku pillit tosta autosta. Mut kun se, että kun mä koitan... No niin, kun mä en kerkeä ajattele, että mitä vittua tässä kannattaa tehdä. Plus mä en hallitse noita tunneleita. Aa. Huhhuh. Sulla on vitusti massa. Mitä helvettiä? No mä oon hyvä palkkaisessa työssä. Aa. Sellainen takaa jo. Tää ei nyt ihan näytäs mitään peruspalkkamasselle. No ei, mut nehän tulee kuitenkin verottomana tota noin ja viedään pankkiin sitten ja sit sitä mukaan katsotaan ALV mikä on 24 pinnaa. Miks ALV ei tuu pelkästään tuotteesta eikä mistään palkoista? Ei, mut siis kyllähän palkankin voi maksaa verottomana. Mitä? Joo. No kuule, me otetaan nää talteen, niin voit sitten verotoimiston kautta selvitellä tätä enemmän, niin... Saat sitten siitä kautta ehkä selvitelty tämän asian. Niin. Onko vähän harmaata taloutta? Kuka sulle nämä massit on maksanut? Täh? Siis mitä? Verottomina sait palkan, niinkö? Niin siis kuka on massit maksanut? Niin, Martta. Jos tekee niin, niin sanotusti pimeätä duunia, että ottaa vähän ylityötunteja siihen pohjalle, niin tota, eihän se nyt halua, että ne näkyy kirjanpidossa. No se. Joo, tän voi nappaa mukaan. No, se voidaan selvitellä jälkikäteen, onko nää sitten sun. Kai nyt joku voi tota ton mopedin kuitenkin siirtää tosta vekeä, että... Joo, mä voin mitään toiveta. No mielellä, ettei kukaan nyt ainakaan varasta sitä. Mä jää tonne ainakin kerrostalon pihaan jonnekin piiloon. Ja laitan valot sitäkin ja moottoreita tänne bensa. Häh? Tää kulkee hyvin nyt. No niin mä kans mietin, että hyvin onnistuu ajaminen, no. Ees, hyppää vaan kyyti. Vittu mikä soi ja... Mitä sulla on pyöt? Vittu kun menit sinne kauas. Noin. Thanks. Tuu tästä saattamaan vankilalle. Joo, mie voin tulla. Vittu. Mitä vittu 160 katsoja kattomassa? Jumalauta toi oli pitkä pako. Jumalauta toi oli pitkä. Kuit. Huhhuh. No hyvä, että oli viihdyttävä. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille uusille seuraajille. Muistakaa heittää follow ja muistakaa hype ja subscribe. Ja... Katsoa GTA-videota myös tuolta YouTuben puolelta. Sukeltelee meren pohjaan. Tiedätkö, et voi sukeltaa hirveästi meren pohjassa, kun siellä on vitusti painetta, ottaen huomioon kuinka syvällä sä siis sukeltat. Joo, mä tutkin sitten, kun päästään ja sinne. Ja sitten tota, sulla ei happi kauaa kestä. Vittu, et jännitti. Älä, mä oon ihan vitun paskaa. Älä on ku kolari tapahtuu. Joo, siis sen takia mäkin tota... Täällä auto on joka nurkassa, perkele. Se on. Oliks sä koko ajo tota takaa mukana? Joo, kyllä. No, oliko mielekästä ajo? Eiks mä aika hyvin kuitenkin ajanut? Joo, se hyvin. Hyvin kadotettiinkin sut tonne, se oli kopterit, mitkä löysi. Niin, kopterit oli kaksi. Niin, tietenkin. Tota, resursseja kun on. Semmonen kyssäri, että minkä takia toisesta kopterista roikkuu vaijeri? Se on aika vaarallinen. Sitä mä en tii. Kysypäs pojilta meinaa. Vittu, sehän katkaisee auton perkeleessä vaijeri, jos se sattuu hyvään kohtaan. Sitä mä vähän niinku itekin pelkäsin. Ui saatana. Joo, se ei se mun mielestä vaijeri. Mun mielestä siinä on köysi. Ei sekä kiva. Mieti kun ajaa polkupyörällä mökkitiellä ja semmonen satana moholla tulee takaraiva. Kyllä. Kuit. Mut tota, jos mä en oo
No, jutellaan tossa vankilan pihassa. Jutellaan missä haluut. Eiköhän me siinä voida jutella joo. Joo, siinä on ihan hyvä. Ei vanha paikkoja saa. Mut mitä vittua, mullakin oli siinä valmiina. Kenessä puhuit tossa radiossa? Täh? Sun nähtiin puhuvan radiossa tossa matkalla, keneskään puhuit? Kavereitten kanssa vähän höpöttelin siinä. Joo joo. Mitähän tää tilanne? Liian hätäisiä nää portit. Ne on, menee ihan sekoiluks. Vittu, tää mun autokin keittää tänne pihalle, saatana. No ei muuta kuin meksupaikaa. Mä ei taida olla meksuja töissä tällä hetkellä, perkele. Jaaha, siellä on taas joku lakko mennessä, kun miehet ei ole töissä. Jep. Mut eihän mulla... Mut mä en tiedä, onks mulla radio. Saisi mä ottaa toisen luukun mieltä. No joo, kun sä menit sieltä sinne puolelle. Nää ei ihan kuvika, et sä... Avat sä se oot. Ei. Mutta kato, kun eihän mulle sanottu, että mihin mä istun. Sanottiin vaan, että istut joo. No niin, sit tänne sisälle. Mhm. You make me un poco loco. Loco, ma loco. Onks toi Mad Beast, on varma. Sit on ovea vasta. Mhm. Kuit. No niin, jos sun taskus vielä jotain, missä mun pitäis tietää. Ei tietääkseni. Saaks sä ton kypärän napattua vekeä mun päästä? Rupee vähän... Varkkoja alkaa olla vähän hiki täällä. Joo, kyllä. Pömpelin alla. Katsopa tänne päin, niin mä otan sitten sen. Mhm. Tuosta toi klipsi auki, noin. Ja. Niin. Mä oon vähän parempi nyt. No voit kuvitella, mikä oli syke ja soija, kun tuo ajeltiin. Joo, kyllä. Joo, tupakki ja sytkäri, sitä saa poltella siellä rauhassa. Löytyy sitten pistoli. Pistoli löytyy täältä. Juu. Selvä. Otota sakkoja. Ei ollu äänävoimennintä. Ihan pelkkään purkka. Paljona toisen sanottuna. Hei, ihan vaan semmonen yleinen kyssäri niinku tälläin. Pankki ja kauppa on ryöstössä vai päällä ja laitetaan nyt siitä tai ryöstöstä. Tai syytetään itse asiassa näin. Myönnätkö? Ja et mä oon tänään ryöstänyt pankin ja kaupan. Pankin? No onko tossa samaa kategoria tossa noin niin. Aa. Juu. Myönnätte jokos? Joo, siellä oltiin. No niin, selvä. 25,000 sakkoa siitä. No niin. Niin, tosiaan tuo piti kysyä sitä vaan, että kuinka laillista toi laittaa prätkälle piikkimatto? Ottaa huomioon, että mä olisin voinut kuolla. No se pitää ottaa huomioon se paikka, mihin se laittaa. Se oli kumminkin niin, laitettu alamäkeen. Niin. No 60. Ja no, niinku tien reunan. Pysyin, mutta mä sanoinkin, että siinä olisi voinut käydä huonosti. Ottaa huomioon, että se oli kuitenkin alamäessä. Ja siinä oli se portti, se tulliportti. Mä olisin voinut... Mä olisin voinut käydä vittu vaikka ja mitä. No. Ei siis ihan vaan pro-tippeja, että niinku paikkavalinta nyt ei ollut järin hyvä. Tai sitten mä olisin aina sit jyrkän täältä alas. Sitten ei oltais tässä. Joo, laitan ampuma-ase, löytyy tuota taskusta, niin siitä menee 4,000 euron sakko. Ketäs sunkaan muina oli sen? Täh? Etkö sä yksin näistä lähtenyt? Ei, siis olihan siinä purgeripoja. Joo. Mites nää... Takkaa jo jatkuva siitä vielä, 7500. Antaaks mä nyt kaikki huutaa päällekään, niin mikä oli? Niin, et ketäs sun kanssa muita oli kuin ne... työntekijät? No siis purgereita. Perkereitä. No sit siellä oli se yks toinen häiskä. Ajaa, kuka sulle? Mä en tunne sitä. Kun juttu oli ihan... sillä, että kun mä olin pohjoisessa, no mulla oli chanssi siellä, niin kuin varmaan huomasitte, en tiedä huomasitteko. Joo, mä olin siellä tallisalaisessa ajan siinä vitun sahalle. Sit siihen tulee jäbä, joka ehdottaa, että kiinnostaisiko helppo raha, ja sit mä lähdin. Ja se sanoi, että se oli hoitanut kaiken valmiiksi. No ei näköjään ollut. No siis, no olihan se nyt panttivangit ja ase lyötiin käteen, niin ihan jees. Plus sillä oli porakin mukana. Okay. Kysymys tässä näin, mistä nuo sun henkkarit löytyy? Hetkone.
Oikean jalan sukan varrasta. Älä kysy, miksi ne on siellä. Joo, sieltä ne löytyykin. Varmaan pärjätty. Joo, mene. Riku Kuokka. Kyllä. Riku, joo. Tuttu nimi meillekin. Häh, mistä? Ei, se on tuttu. Häh, mitä helvettiä? Kerro nyt, kun sä aloitikin. Ei. Mitäs tää teidän firma? Ketä kaikki siellä? Mikä helvetin firma? No okei, okay. Ei tarvitse. Eihän meillä ole mitään firmaa. Riitti meille. Joo. Mikä vitun firma? Ei, siis toi vaan... Niin. Niin kerro, no ihmeessä miksi utelet? Ei, kuhan mielenkiinnosta. Siis miksi sä kysyt multa, että miten meidän firma, vaikka sä tiedät, että meillä ei firma, että meillä on kerhotoimintaa? Ei, kun me olemme kuulleet, onko sulla joku jengin tai firman tapainen tai joku. Ketä se, kenen kanssa sä teet töitä? Siis oottehän te nyt käynyt siellä useamman kertaan? No niin, joo. Kyllä no niin, ok. Joo, tota... Ei kun arvosti, ootko sama häiskä, niin tää avaa sun mulle ihan hyvin. Mm-hmm. No, eikö tää vankila tuomio, niin pankkiin ryöstössä, niin annetaan semmonen 65 kuukautta sulle tästä nyt. Täh! Hei, mä oon saanut 45 pankkiin ryöstöstä. Aina, joka helvetin kerta. 45, niin en muti sen yhtään vastaan. Mä oon joka kerta... Sulla oli asekin siinä mukana. No, mulla on aikaisemminkin ollut pyssy mukana. Tää on ollut eri konstaapeli siinä kohtaa. No hei, nyt jätkät sitten niinku järkeä tähän touhuun. 45, niin mä oon ihan hiljaa. 45, niin mä menen ihan mutisematta. Ja lupa... Kuka sulla on laittanut 45? Mä oon viimeks ollut vankilassa... Mä en edes vittu muista. Ja sekin oli... En muista syytä minkä takia, kai sekin oli joku rötöstelyjuttu. Mut siis 45 on saanut joka kerta. Joka helvetin ainoa kerta. Kerran eihän sillä ollut kyseessä kauppa. Kauppa? Ei. Siis tää on pankki. Joku siis monta kuukautta sitten ollut joku pankkikeikka, milloin mä... ajoin vissiin kolarin prätkällä, mä olin sairaalaan ja sitten sen takia... Sitten sairaalan jälkeen tulin takaisin tänne. Siis siitä on ihan vitun kauan aika. Pari kuukautta. Okei, no se on todennäköisesti ehtinyt kato muuttua tässä välillä toi. Niin, se on nykyään 60-75 kuukautta pankkiin ryöstöstä, niin 65 tästä nyt vaikkeli antaa. 50. Mennään 50. Ei pysty joustamaan oikein. En pysty. Mä saan huutoa siitä, jos mä joustan. Tää kukaan sitä saa tietää, perkele. Tossa on korkeampi arvoisempi vieressä, joka sitten kertoo ja antaa mulle satikutia siitä. No lupa, että nyt annat tolle herras satikutia. Come on. Ei, nää on semmonen asia, mistä ei pysty joustamaan. Valitan. Kyllä. Mitä helvettiä? Mulla on sanottu aina, että niinku, että sakoista ei pysty joustamaan, mutta tuomiosta pystyy joustamaan. Tämmösekin niin, mutta se on samoissa, kato, puitteissa pitää pysyä. Se on se 60-75 ja sen alle ei kato pysty mennä. Siis ihan, se on vaan valitettava fakta. Täh. Joo. No niin, nyt vähän nyt, vähän alaspäin. Ei muistella pahalla sitten. Jos se jatkaa tota, niin me nostetaan. Hei, mä lupaan käydä kirkossa joka sunnuntai. No eihän tällä oikeutta nostaa sitä. No 6-5, jos jatkat sun soittamista, on mun 6-5 vielä oikeus nostaa ylöspäin sitten. Niin, mihin asti? 7-5. Siis toi on ihan sama, kun sä sanoisit, että mä saan 6 000 euroa kuukaudessa palkkaa, että otatte 2 euroista pois. Mitä väliä sillä enää on? Vittu, laita 7-5 ja pistä sähkö tuolle ja ampukaa siihen vielä. Selvä, 7-5. Se on aika karu meininki kyllä. Vauhti on nyt saatana olla koko viikko aika tässä venata. 75!